alkajaisena olla myös töissä ja tällä hetkellä asennellaan vinyyliä, joka on 45 senttiä. Ja puolivilliä siihen päälle, niin kuin leveetä, todella mukava asentaa ja pitkää tavaraa, tai lyhyttä tavaraa, ettei ole niin semmoista venkulaa. Mut joo, siitä tulee. Ja lopputulos sitten jossain vaiheessa, kun nämä saa valmiiksi, eli kaikki nämä leikkaukset täältä pilarin ympäriltä, ne tulee tuottaa vaikeuksia ihan varmasti. Ja sitten kaikki nämä ovien juuret ja kaikki, että ne on siistejä, jolloin sitten se on viimeisen päällä. No niin, homma on valmis ja lattia on valmis. Ei siinä koko päivää mennä. Saimme ton tolpanjuurenkin todella nätisti, kuten nyt näette. Kyllähän se melko haastavaa oli mennä mennä vituksi ihan totaalisesti, mutta onneksi oli niin sitten noheva ja mittasi monta kertaa, niin se onnistui kertaheitolla. Mutta joo, tää on nyt valmis ja tähän nyt sitten lattia suojellaan. Nyt se on sitten suojattu koko lattia, niin ei ainakaan tule minkäännäköisiä paskoja siihen. Ja tämmöisellä formaksilla, joka liimautuu erittäin hyvin tähän vinyyliin kiinni, niin se ei ainakaan pääse karkaamaan mihinkään. Mut joo, siinä oli tän loppiaisen päivän duunit ja totta kai meni oma aikansa siihen, mutta silti hyvä aika lopetellakin tällä päivänä.